Hei ja tervetuloa tutustumaan Taika Cosmetics ihonhoitolinjaan, joka on yhteistyössä kehitetty Allergia-, Iho- ja Astmaliiton kanssa herkän ihon tarpeisiin. Tämä ihonhoitolinja koostuu 3 tuotteesta, jotka täyttävät ihon perustarpeet ja muodostavat sitä kautta ihonhoidon kulmakivet. Ja nehän ovat puhdistustuote, kosteuttava tuote ja ihoa ravitseva tuote. Ja tämä kolmikko muodostaa kokonaisuudessaan minimalistisen ihonhoitorutiinin, joka on suunniteltu täyttämään herkän ihon tarpeet ja soveltuu käytettäväksi tällaisenaan niin aamu- kuin iltarutiinina. Tuotteista löytyy ohjeistuksena numerot 1, 2 ja 3 ohjaamaan ihonhoitotuotteiden oikeasta käyttöjärjestyksestä. Nämä tuotteet ovat ostettavissa niin yksittäiskappaleina kuin 3 tuotteen ihonhoitosetteinä, mutta parhaan lopputuloksen saa, kun käyttää nämä kaikki 3 tuotetta ja täyttää ne ihonhoidon perustarpeet. Nämä 3 tuotetta on kehitetty yhteistyössä Allergia-, Iho- ja Astmaliiton kanssa, ovat dermatologisesti testattuja, avainlippumerkittyjä ja Cosmos-sertifioituja. Ja ennen kuin siirrytään tarkempaan tuotekatselmukseen, niin muutama sana herkästä ihosta, sillä jopa joka 3. suomalaisella on herkkä iho, ja ei ole tarkkaa syytä välttämättä jäljitettävissä, mistä se johtuu, se ihon herkistyminen, sillä sitä voi esiintyä ihan jokaisella ihotyypillä. Ja usein siihen kuitenkin liittyy se, että se ihon suojamuuri on vaurioitunut. Ja näiden 3 tuotteen avulla pystytään palauttamaan sitä ihon suojamuuria, jolloin se pystyy taistelemaan sitten näitä ulkoisia tekijöitä vastaan, jolloin ihon tila palautuu ja voi taas hyvin. Ja yksi tärkeimpiä tuotteita ihonhoidossa on niin tämän suojamuurin vahvistamisen kuin ihan yleisestikin ihonhoidossa on puhdistustuote. Ja puhdistukseen kannattaa valita tuote, joka on tehokas, mutta hellävarainen ja ihoa kunnioittava. Ja puhdistusöljy on yksi erinomainen vaihtoehto siihen. Ja tämä Taika puhdistusöljy herkälle iholle on veteen emulgoituva putsari. Sitä lisätään noin puoli teelusikallista kuiville kämmenille ja hierotaan kuiville kasvoille. Työstetään iholla lempein pyörivin liikkein, kunnes hetken päästä lisätään hieman vettä. Jatketaan työstämistä hetken aikaa ja tuote emulgoituu ja muuttuu sen myötä maitomaiseksi. Ja lopuksi tämä sitten huuhdellaan haalealla vedellä kasvoilta ja kuivaillaan. Ja sen lisäksi, että tämä tuote on erinomainen puhdistamaan ihon, sitä ihon toimintaa kunnioittaen, niin tämä on myös erinomainen tuote kosteuttamaan, hoitamaan, rauhoittamaan sen ihon ärsytystilaa sekä supistamaan ihohuokosia. Ja tehoaineena tässä puhdistusöljyssä on koivunlehti uute, manteli- ja auringonkukkaöljy sekä E-vitamiini. Ja tämän jälkeen jatketaan seuraavaksi ihonhoitoa numero 2 kasvovedellä. Ja mikäli aamuisin ei tykkää puhdistaa ihoa, se ei ole välttämätöntä, niin silloin ihonhoitorutiini aloitetaan tästä kasvovedestä. Eli tämä suihkautetaan kasvoille puhdistuksen jälkeen ja erityisesti talviaikaan, kun iho saattaa kaivata enemmän kosteutusta, niin tätä voi peräti ihan kerrostaa iholle, eli suihkautetaan, painellaan lempeästi kasvoille tämä kämmenillä ja tehdään tämä 2 tai peräti 3 kertaa. Ja erityisesti jos iholla on pintakuivuutta, niin kasvoveden merkitystä ei voi liioin korostaa, sillä kasvovesi tuo sinne iholle sen kaipaamaa vesikosteutusta. Ja se on todella tärkeää ihan jokaiselle ihotyypille, mutta erityisesti pintakuivalle iholle. Ja tässä tehoaineina vaikuttaa kosteuttava hyaluronihappo, kevyesti ja hellävaraisesti ihoa uudistava polyhydroksihappo sekä puolukka uute. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, iholle lisätään 24H-kosteusvoide. Ja tämä tuote on erinomainen myös kosteuttamaan, mutta myös ravitsemaan ja vahvistamaan sitä ihoa. Ja mikä tärkein, se lukitsee sen vesikosteuden sinne iholle. Ja paras ihonhoitotulos saavutetaan, kun toteutuu näiden 3 tuotteen ihonhoitorutiini.
Nimittäin silloin toteutuu myös nämä ihonhoidon kulmakivet. Eli siellä on se hellävarainen puhdistus, kosteuttava kasvovesi ja ravitseva kosteusvoide. Ja tässä tuotteessa erityisesti vaikuttavat sitten skvalaani, kauraöljy, hyaluronihappo, betaiini sekä puolukansiemen öljy. Toivottavasti tämä lyhyt koulutus toi lisätietoa ja kaipaamaan lisäinformaatiota näistä tuotteista. Mikäli kuitenkin jäi jotain kysyttävää, niin voit rohkeasti laittaa meille viestiä tai soittaa myös.